Hoi vaan. Ohi vaan, ohi vaan. No näköjään. Varmette tuu seinä. Syöttö aina riski. Mikko on kesken, kaava. Käyn! Yes, come on! Hieno viimeistely. Silmätkin täysin. Näytti sille, että oli harkittu sijoitus alakulma. Jep. Sille kohan limalle jää. Ei tarvi kuin puiden väliin mennä, niin. Tää ei sijoita takapäin sukille. Kun voitetaan. Mä haluan pelaa vielä ainakin pari peliä. Olis vielä pari kynännyt siihen lisäksi. Meni vaan kolmesta ohi. Ei pidä yhtään mua tuolla ylhäällä. Ai ei mitään fair playtä. Ai tällainen fair play. No ei näin tarvi laittaa yli sitä ainakaan. Keskikenttää toi. Mä en tiedä ton nimeä toi. Peta. Peta.
13. Peli on 1-1. Ai niin, vittu, ne teki sen vapari. Mä unohin jo. Mä ajattelin, että me ei oheta. Kaverille ei ole mitään liikettä. Mene! Vittu ihan oikeesti. Malttii, malttii vaan. Pidä, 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 pidä. Ai ai. Äijät! Milloin sä tiputa sinne? Ei taisi mennä Mikko takas kentälle. Kiinni! Nice! Hyvä Mikko! Milloin heti herää tää laita? Milloin on asettu takana? Älä päästä kääntä. Älä niin kiinni vaan, ei pääse kääntä. Iholle, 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 iholle. Varu selkään. Watch out! Ja nyt pitäisi olla ylös joku ainakin yksi nosto. Niin. Saadaan lisää tilaa tuohon keskelle. Me ollaan ihan sumpus tossa. Siellä on se toinen keskellä. Laatsi, vie vähän oikein, siinä keskellä mies, keskellä mies. Mikko, sulle ketään. Hieno! Otsikot silmissä, takayläkulma auki. Siellä olisi takayläkulma auki. Yksi ykkönen. Edun kautta. Kokeile. Jalkaa vapaaksi. Ai ai. Kuustoista puoli. 16,5. Yes. Ja vedolla vaan. Yes, come on, just näin. Hienoa, hienoa. Onneksi löytyy yksi maalintekijä joukkueesta aina. Oi, oi. Kaksi puoli minaa, jätkät. Niin, pitäisi enemmän liikettä. Niin.
sillä tavalla, että jalka olisi mennyt. Ainakin yrittänyt. Niin. Joku syvää sinne. Siellä ketään taas. Milos ylimpän puolessa kentässä. Puolitoista minuuttia. Täytyis käydä iske. Hyvä Edu. Ja Arts. Yes, come on, hyvä. Minuutti jäljellä. Nyt ei omii yhtään. Minuutti jäljellä, tiivis puolustus vaan. Puolustus! Puolustaa! Puoli minuutti, nyt täytyy nopea iskeä. Vittu! Vittu jätkä! Vaikeet. Syvä joku, nyt ei taas ketään ylhäällä. Tää tasan tää peli. Oh, ja... Miks me hyökätään veskoon? Halutaan voittaa. Hyvä, nyt menee Milos ylös. Ja siitä. Ai. Vittu tää on paskaa ihan oikeesti. Ne teki kolme vittu aloitukset. Saatana.